Tervehdys Inderes TVn katsojat ja morjesta pöytään, Juha. Morjesta pöytään. Melkoisen joululahjan tarjoilitte sijoittajille Q3-raportissa. Kuluttajaluottamus on tosi matalaa ollut ja inflaatio jyllää ja silti pistitte 15% myynnin kasvun, myös tuloskasvu ja rahavirta oli vahvaa. Niin kerrokko, mitä tekijöitä oli taustalla? No meille tietysti vahvaa oli kasvu ja hyvä tulos, mutta sinällään ei yllättynyt. Me ollaan oltu hyvin tietoisia ja määrätietoisesti rakennettu tällaista liiketoimintakonseptia. Me ollaan tällä alalla toimiva erityinen halpakauppa ja meillä on myös historiallista evidenssiä siitä, että halpakauppa toimii tällaisessa taloustilanteessa suhteellisesti paremmin. Kun katsoo menneitä aikoja niin, ja tätäkin hetkeä, niin me myydään kuitenkin aika tämmöisiä tavallisia arkisia harmaita, niin kuin tavallisen elämään ja arkeen kuuluvia tavaroita ja hetkittäisiä hyppäyksiä tai notkahuksia on voinut olla, mutta pidemmällä aikavälillä joka tapauksessa niin tämä valikoima perustuu hyvin tällaiselle tavalliselle kulutukselle ja se näkyy myös tässä. Kyllä mä tietysti suhteellisesti, niin kuin tuossa aluksi sanoin, niin tässä ajassa pärjätään hyvin ja tietysti hieman korostuu nyt tässä energiasäästöön liittyvät tavarat ja jossain määrin tällainen varautuminen näkyy myöskin, mutta ne ei missään tapauksessa selitä meidän myynnin kasvua. Samaan aikaan on todettava, että meidän tunnettuus kasvaa, me tehdään markkinoinnin puolella hyvin määrätietoista työtä ja toki potentiaalia edelleen siellä on, mutta sielläkin edetään aivan meidän strategian mukaan, että näistä tekijöistä se koostuu. Teillä oli tosiaan asiakasmäärät oli myös kasvanut 11% ja keskiostos 4%. Kyllä, että meidän kasvu nimenomaan tulee asiakasmäärän kasvusta ja me nähdään myös se, että meiltä ostetaan, meidän kertaostos on hieman kasvanut, mikä kieli tietysti tästä ajasta. Mutta me nyt pystytään tarjoamaan hyvää vaihtoehto asiakkaille, jotka he etsivät niin kuin edullisempaa ostopaikkaa ja puhuin tässä toimii varsin hyvin. No. Sitten PTYn käyttötavaraindeksi oli tuossa lokakuussa niin 4,4% laskenut näissä kodin ja vapaa-ajan tuotteissa. Niin kuinka niin kuin yleisesti tämä käyttötavaramarkkina korreloi teidän kehityksen kanssa? Ja niin kuin joskus kysyin sulta, niin että te olette kuitenkin niin kuin käyttötavarakauppias, niin nyt ainakin vaikuttaa, että ei korreloinut mitenkään. Niin, jos meidän pitää meidän tyyppinen kauppa ja liiketoimintakonsepti asettaa johonkin, niin me ollaan tietysti käyttötavarakauppa. Me ollaan rautakauppa, tavaroita ja tarvikkeita myyvä kauppa, mutta ei meille oikein tästä ainakaan suomalaista tilastoinnista niin, ja kategorioinnista niin oikein kotia löydy. Meillä ei lokakuussa ole näkynyt tällaista pudotusta, kuten tuossa meidän tulosjulkaisussa on kerrottu, niin kaikkien kvartaalin kuukausien myynnin kasvu on ollut vahvaa. Käyttötavarakauppa terminä on laaja, voi sisältää paljon myös sellaisia tavaroita, mitä me emme myy. Sen takia me ei ihan passata siihen ja tämä myös kertoo siitä meidän konseptin erilaisuudesta. No. Sitten myyntikate ylitti meidän ennusteen myös ja kerroitte, että varastoja on saatu sulateltua, mikä on parantanut sitä ja omien tuotemerkkien määrä on kasvanut, mutta mitäs sitten hankintahinnat, niin jos ajattelee, että millä tasolla ne hankintahinnat on nyt, kun kuitenkin dollari on vahvistunut paljon euroa ja sitten Kiinassa, jos miettii, niin nyt tehtaissa ei enää sellaisia jonoja ja ilmeisesti sieltä saa ihan hyvin tavaraa, niin miten ne kokonaisuutena vaikuttaa hankintahintoihin? No, lyhyellä aikavälillä merirahdit tai dollari vastaan euro, niin siis ihan muutaman viikon, muutaman kuukauden, niin se ei hirveästi ehdi vaikuttaa, että kyllä se vaikutus tulee pikkusen viiveellä ja vaikutus myös sirpaloituu. Hankintahinnat yleisesti ottaen, niin tietysti tässä haluan muistuttaa, että Puuilo ostaa tavaraa, valtaosa tavaraa tulee ihan hyvin tutuilta suomalaisista tukkuliikkeiltä ja tietysti enenevässä määrin me tuomme tavaraa maahan itse ja tämä on meille myös strateginen tavoite. Mutta hankintahinnat ovat nousseet ja me tietysti pyritään sen vaikutusta laimentamaan. Jonkun verran ollaan tehty hinnantarkastuksia,
mutta samaan aikaan on huolehdittu kyllä siitä myöskin, että meidän hintamielikuva ja hintakilpailukyky on säilynyt hyvän. Merirahdit kaukoidästä on palautuneet normaalitasolle. Ollaan siis aikaa ennen tuota, taikka ollaan viime vuoden kesän tasossa, aletaan olla jo pikkuhiljaa. Mutta taas toisaalta valuuttakurssit on epäsuotuisat, eli toinen kumoaa vähän nyt tässä niin kuin toista. Mutta kuten sanoin tuossa, että sen vaikutus tulee vähän pidemmällä aikavälillä, ja toisaalta on hyvä nähdä, että hankintaa tehdään, jos sitä tehdään kaukoidästä tai tehdään sitä Suomesta, niin sitä tehdään pitkin tilikautta. Se ei tule tällaisena niin kuin kerta vaikutuksena, jolloin se niin kuin laimenee tilikauden ajalle. Me ollaan varsin luottavaisia tuon myyntikatteen suhteen tulevaisuudessa. Meillä on tekijöitä, millä me pystytään puolustamaan myyntikatetta. No, se on hyvä kuulla. Mitäs sitten ohjeistus? Vuoteenhan lähdettiin melko niin kuin vahvallakin ohjeistuksella, että EBITDA-liikevoitto kasvaisi siitä viime vuoden tosi hyvästä tasosta 48,4 miljoonaa. Ja nyt sitten jos katsoo teidän ensimmäistä 9 kuukautta, niin nythän te olette jo siinä alkuperäisessä ohjeistuksessa, jota kertaalleen laskettiin ja sitten nostettiin, niin oliko se vähän hätiköityä silloin laskea sitä ohjeistusta? Hyvä kysymys. Oliko hätiköityä? Me tietysti halutaan tehdä asiallista sijoittajaviestintää ja tunnemme vastuumme tässä asiassa. Muistamme erittäin hyvin viime kevään hankalat ajat ja me elettiin erittäin poikkeuksellista tilannetta johtuen erityisesti sodasta. Silloin ei tavalliset asiakkaat, ihmiset, mutta myöskään yrityselämä ei tiennyt, että mitä tuleman pitää. Kyllä se oli hankala tilanne ennustaa. Näin jälkeenpäin voisi tietysti sanoa, että mikä oli tarpeellista, mutta ehkä meidän ei kannata siihen nyt enää palata. Ja silloin tehtiin niin, että silloin ohjeistettiin, mikä silloin oikeaksi nähtiin. No, sitten kilpailutilanteesta, niin tosi moni teidän kilpailija on avaamassa lisää myymälöitä, niin kuin Rusta on avaamassa paljon myymälöitä ja Juula on nyt avannut ensimmäisen myymälän Vaasaan, niin miten se teillä on historiallisesti vaikuttanut, että kilpailija tulee ihan viereen teidän myymälän? Niin, Puuilo on toiminut kymmeniä vuosia ja ollaan kasvettu tällaiseksi ehkä valtakunnalliseksi yhtiöksi viimeisen 5 vuoden aikana erityisesti. Meillä on paljon kokemusta siitä, miten eri kilpailijoiden kauppojen avaamiset tai miten Puuilon kauppojen kaupan avaaminen paikkakunnalle, missä me ei olla oltu, niin vaikuttaa se aina paikalliseen kilpailutilanteeseen. Ja yleisesti ottaen voisi sanoa näin, että koska meidän konsepti on erilainen, niin ei me olla nähty vaikutusta siinä, jos joku kilpailija avaa kaupan paikkakunnalle tai samaan pihaan, niin ei olla nähty vaikutusta meidän asiakasmääriin. Me ollaan varsin luottavaisia tässäkin tilanteessa. Me tunnetaan meidän kilpailijoiden konseptit ja tiedetään myöskin meidän erilaistumistekijät ja uskotaan ja vahvistetaan niitä. No, hyvä. Sitten vikana kysymyksenä, niin uudisrakentaminen on nyt kovassa luisussa, erityisesti ensi vuonna, niin miten se vaikuttaa teihin? Niin, no jos katsoo ihan meidän myynti pääasiassa tulee ihan yksittäisten asiakkaiden kuluttajille. Me ollaan vähittäiskauppoja, myydään yksittäisille kuluttajille. Ja, eli me emme ole talotekniikan puolella tai emme ole vahvoja tuolla teknisessä tukkukaupassa, mihin tällainen vaikuttaa ensisijaisesti. Puuilo ei myy rakentamisen materiaaleja. Meillä on rakentamisen tarvikkeita, laaja valikoima, mitkä pitkälti kyllä menee korjaamiseen ja fiksaamiseen. On totta, että uutta taloa kun rakennetaan tai kesämökkiä rakennetaan, niin Puuilosta löytyy paljon työkaluja ja kiinnitystarvikkeita näin, mutta se on kuitenkin varsin pieni sen merkitys meidän myynnistä. Me nähdään, että tämä laajentunut pientalojen määrä, suomalaiset haluaa edelleenkin asua pientaloissa, erityisesti viime vuonna kasvanut kesämökkien määrä, vapaa-asuntojen määrä, niitähän tehdään, on tehty paljon ympärivuotiseen käyttöön. Ne jos mitkä palvelee ja tukee meidän liiketoimintaa ja meidän valikoima ja meidän myyntiä. No ja rakentamisen sisällähän korjausrakentamisen ennakoidaan vähän kasvavan. Kyllä. Se on ilmeisesti teillä hyvä. Juuri näin, kyllä. Kiitos Juha haastattelusta ja hyvää joulua. Kiitoksia, hyvää joulua.
Katsotaas nyt, mistä tässä on kyse.